Matti. Tää tulee ihan täyttä vettä, mutta se oli nyt sitten muuttunut. Pienariakin tossa vähän kohisteltiin jo huomista varten. Voi olla, että ei päästä Akilla ampumaan vähän. Se oli jo tyyliin alhaalle. Ville-Pekka ensimmäinen kohta. Johtiin tonne Perhoon päin, ollaan nyt täällä Kivijärvellä päin mökillä sitten. Joka tapauksessa. Ollaan lähes tonne Keski-Pohjanmaalle päin kyyhkynpyyntiin nyt. Meillä pari syksyä on ollut nyt aukolla ollut noin ruokinnat. Ja nyt sitten ensimmäistä syksyä ajateltiin kyyhkyruokintaa laittaa tonne turvenevoille. Ja meillä tää oikeastaan Ville-Pekalla yksi tuttu sitten niitä on enimmälleen hoitanut ja lähdetään nyt käymään kahtoon, että minkälainen homma siellä on. Jos sais parit hylsyt edes tehtyä, niin sekin olisi jo hyvä homma. Tuolla on Perhossa päin menossa. Ja ei ole enää hirveän pitkä matka, niin päästään pelimestoille, mutta jatkeskellaan sitten vaikka sieltä majoitukselta tai kyyhkypaikolta se ero. Onhan sillä pelissä. Ei siinä, käyn kahtomassa mitä näyttää. Käydään vähän kahtomassa, tarviiko vielä lisää ruokaa kyyhkyyn. No joo, nyt ollaan tänne majoitukselle päästä, purettu vähän kamppaita ja kahtellut vähän huomista tuossa noin. Pikkasen näyttää lauantaille, että koko päivän tulee vettä. Aamusta varmaan vähän se ripoottelee vaan, niin silloin vähän kivempi olla ja sunnuntai aamulla vielä vähän parempaa keliä. Varmaan sinne 4:30 aikoihin heräillään ja lähdetään ajelemaan sinne päin. Ollaan aikaisessa vähän ennen satteita, jos sattuu ekoja lintuja näkymään. Syödään tässä vähän se valmistaudutaan huomisen juttuihin sitten. No millä fiiliksellä huomisen kyyhkymetästä? Hyvällä fiiliksellä. Hyvä. Hyvällä energialla. Kyllä. Pienariakin tossa vähän kohisteltiin jo huomista varten. Voi olla, että ei päästä sillä ampumaan vähän semmosia paikkoja, mutta onpahan nyt mukana kumminkin. Että katellaan huomenna. Tulee. 2 tulee. Otetaan. Joo. Molemmat Noniin, siitä on hyvä alo. On tuu. Ei ottanut. Tulipa hirveetä vauhtia, kun tuli myötätuuli. Mun vasemman puolesta. Mä sain paikattua sitä. Hyvä. Se on tossa metikössä. Tuolta tulee lisää. Aamulento on nyt käyty ja 4 lintua saatiin ja 1 haavakko ja muutamia ohilaakauksia. Ehkä välillä tuli vähän kiireessä molempia ammuttu, että olisi pitänyt ehkä rauhassa ottaa enempi. Nyt sataa. Ootellaan, että jos sade lakkaa, niin me lähdetään käymään vielä iltalennolla, mutta jos ei, niin sitten vasta aamuseltaan. Tehdään tässä ruuat ja suunnitellaan ja katsotaan sitten mikä homma. No niin, se olisi iltalennon aika tai kello on vasta 3, mutta vähän satteiden takia lähdettiin nyt käymään. Niin. Ei käy silleen, että jää iltalennot lentelemättä, että jos ei loppuilla alkaa satamaan, niin päästään nyt käymään. Unohdin ottaa tuo pannan, millä saa tän kameran tuohon päähän kiinni, niin iltalennolta nyt ei tuu
varmaan ampumismatskuu sitten muuta kuin sitten, että kamerassaan sivummalla, mutta pitää huomenna aamusta taas muistella. Oikein komea. Takaisin. Ei, älä ammu enää. Oho. Eiks toi eka oo rättinä? Oho. Oli niin vähän kiivoja päästä. Nähtävästi. Siinä voi olla kyllä reikää. Tossa tuli taas, kun oli niin monta, mitä ampuu. Niin. Mutta sitten kun se alkoi kääntämättä, alkoi oivaa. Se tossa lähtee taas levyyn. Pitääkö nyt kästä? Ammu vaan. Saat hakee se. Mä katon tarkkaan. Joo, ihan keskellä toi iso koivu mun kohdalta. Pitäisikö ampua? En tiedä. En tätä. No joo, se olisi sunnuntai-aamu ja eilen illalla kohteltiin, että se taisi niinku aamu 5-9 tulee ihan täyttä vettä, mutta se oli nyt sitten muuttunut yöaikana, ei ollut satanut. Olisi ollut hyvä aamu käydä kyykyä pyyntämässä, mutta en tiedetty, niin jäi se sitten välistä, mutta saipahan sitä eilen ampua. Pakkalan kamppaat kasvalla tässä ja lähdetään pikkuhiljaa sitten tonne Jyväskylään kohti. Ja seuraava kerta taitaa ollakin sitten Hailuodon reissu. Sorsan pyynti, ellei sitten sitä ennen käy kuilta vielä kyyhkyjä täällä kahtelemassa, mutta se on sitten varmaan se meidän seuraava etappi tässä.